Entäs kaikkia kommelluksia? Kai niitäkin on tapahtunut. On ehdottomasti. Siis muistan joskus, olisiko ollut Tammisaaren aikoina, oli vielä siis, tehtiin semmosia niinku tarjouksia, että ne tehtiin niinku mappeihin paperinippuina, ja tästä on nyt siis varmaan jotain 15 vuotta aikaa, ja sitten ne piti olla määrättynä kellonaikana jossain niinku joko henkilökohtaisesti vietynä tai postilla vietynä, ja kyllä ne harmitti, kun oltiin tehty niinku monta kymmentä tuntia, ehkä 100 tuntia jotain tarjousta, ja väännetty kaikki liitteet niinku pitää, ja sitten sä oot niinku laittanut väärän päivämäärän kalenteriin ja sit sä oot päivän myöhässä. Ja sit tietysti tietää, että se on niinku, omalle tiimille ollut tärkeä tarjous. Niinku, että sen olisi ollut tärkeä voittaakin vielä. Ja kyllähän tämmöisiä on itselläkin tuolla tapahtunut. Ja kyllähän ne silloin siinä hetkessä kirveli ja kaivoi mieltä, mutta toisaalta on makeita voittojakin matkan varrella tullut, jotka sitten ehkä kompensoi sitä, että ne huonot asiat jää sitten vähän niin kuin unohduksiin ja muistaa enemmän niitä positiivisia asioita.